Moro, se olisi Tuomo Jani tässä, moro. Tässä videosta tehdään Young Star, toi Charlie McAvoy, mestarisetti. Se tehdään, se on tämän videon niinku pääpointti, mutta mä haluaisin myös vähän kertoa mun uudesta tiimistä ja vähän mitä tässä on suunnitteilla. Ja vähän niinku minkälaisia pelaajia mä oon esim. Päkännyt just niinku kuvausten ulkopuolella. Tästä tulee vähän tämmönen sekalainen video tai setti, mutta koittakaa nyt kestää. Eli tosiaan isoin hankinta, mikä napsu kuvausten ulkopuolella paketeista, tää tuli Code Class 30 000 valintapaketista. Tuli tämmönen herrasmies. On aivan uskomattoman hyvä. Ihan huikea kaveri. Sitten tosiaan Jack Hughes tuli myös, olisiko ollut 20 tonnin tosta peruspaketista tuli. Jack Hughes on toiminut todella hyvin. Ja sitten aika lailla on sama. No, Bernie Nichols vaihtuu. Mä laitoin Nathanin McKinnonin tonne sentteröimään, vaikka sillä nyt ei aloitukset oo kovin hyvät. Ja sitten isoimpia muutoksia varmaan Matthewsin tilalle. Mä teen sen Gretzkin, sen mestarisetin. Se tulee ihan kohta tehtyä. Ja puolustuksessa tosiaan Moritz Seider. Tämän mä tein ihan itse. En kuvannut tästä videoa, mutta tämän mä tein heti kun tää tuli. On mun paras puolustaja ehdottomasti. Sitten tosiaan puolustus on muuten aika samanlainen. Täällä on kaksi raitin jätkää, mutta tosiaan McInnesin tilalle. Kun mä saan se Gretzky hommattua, niin tulee toi Heiskanen. Ja sitten tosiaan Masurin tilalle tulee tämä McAvoy kohta. Maalivahtiosasto on myös muuttunut. Demko on nyt ykkösenä. Tämä päkkäsi hopeasetistä myös kuvausten ulkopuolella. Aivan loistava maalivahti. Ja tälleesti. Sitten voidaan vähän käydä katsoa Metsin rekordia. Mä en ole tätä ikinä näyttänyt, mutta ton näköinen rekordi. Eihän se kovin hyvältä näytä, 400-220. Että todella paljon on tullut pelattua, mutta sanotaan, että viimeisen 1,5 kuukauden aikana toi rekordi on parantunut huomattavasti. Että mä hävisin tosi paljon esim. Boteillekin. Ja näin, että rekordi on tommonen, se on mikä on. Se on paranemaan päin. Tässä on parhaat piestimme. Selänne, suht ylivoimainen ykkönen. Morench, Pajö, Tuufsi on noussut neloseksi ja näin. Katsotaan vähän veskoja. Demkol 22 voittoa, 5 häviöä. Nämä on kaikki tässä online. Et ihan hyvät statsit. Sitten käydään ton kaupan kautta. Ostetaan yksi pakka, saadaan toi. Tämä just, tämä 92 500. Saadaan täältä se kultakortti ja käydään tekee se McAvoy. Ai niin, täältä tuli tää. Samuel, ai niin joo. Samuel Montebeault. Selvä. Tuleeko täältä mitään? Ei täältä varmaan mitään muuta. Ei. Zeta Samulihan menee muuten tonne testiin myös. Ei huono. Ei ollut ollenkaan huono veto näistä. Joo. Ja sitten käydään nopeasti. Nopeasti Ai niin, ennen sitä niin mun pitää sanoa teille pari sanaa, että mun nostoista. Eli tosiaan kuvasten ulkopuolella on tullut nostettu aikamoisia kavereita. Tässä mä nyt näytän vähän. Että tosiaan Tyler Seguin tuli nostettua. Tää oli muistaakseni siitä 50 000 kolikon valintapaketista. Ja sitten täällä on Riotta. Brad Marchand, tääkin tuli nostettu. Tää oli kans 30 000 kolikon siitä valintapaketista. Et mua niin harmittaa, että mä en saanut näitä teille videolle, mutta mun oli vaan näytettävä, että mitä kaikkea on saanut. Ja sitten tosiaan, no uusin ihan tässä ennen kuvausta, avasin yhden 20 tonnin pakan ja sieltä pärähti Beni, joka on nyt myynnissä. Ja tälleen. Mutta joo, nyt on nämä höpinät höpistyy ja mennään siihen videon aiheeseen, tai itse asiaan, eli täältä Charlie McAvoy, 2 kultakorttia puuttuu. Käydään täyttää ne sieltä. Setti valmiiksi. Ai että mä otan kans innolla. Tää on kans näyttänyt todella hyvältä kortilta tämä.
Mäkään voi. Et sit on kohta puolustus aika lailla kasassa. Käydään avaa toi. Katsotaan vähän statseja, laitetaan tää tiimi ja sitten tää video on aika pitkälti tässä. On kyllä huikean näköinen lappu. Niin kun kunto 99 jaksaa painaa. On niin kun ihan älyttömät statsit. Et tervetuloa tiimiin, Charlie Boy. Ja käydäs usuttaa se tonne. Käydään usut, laittaa samalla se setä Samulli sinne maaliin. Tonne rinteen paikalle, koska muistaakseni setä Samullilla oli IT-synergia. Joo, niinhän sillä olikin. Sehän menee täydellisesti tonne. Minkäs kokonen tää Samuel on? Tää on hyvän kokonenkin. Joo. Alright. Pitää sitä perehtyä ja laittaa testi. Tosiaan, kiitos Adam Masur, palvelit erittäin hyvin, olit pitkään luotto pakki, mutta tää sieltä Charlie Boyka. Mä en tiedä miten mä tän Charlin katteen. Moritz Seider, no mä laitan sen ainakin. Mä laitan McAvoy varmaan tohon kakkoseksi, joo. Mä sitten itse laitan noin ylivoimat ja alivoimat ja nää kuntoon sitten. Mutta eipä mulla tän ihmeempää. Jos heräs kysymyksiä, niin laittakaa ihmeessä kommenttikenttää ja näin. Uutta videoa tulee taas tänkin jälkeen. Tulee tota Road to Division 1-sarjaa ja sit mä rupean varmaan enemmän just kuvaa Hoodchampia ja näitäkin. Et videoit tulee. Mut ei tässä mitään pikemmittä puhetta, niin meitsi lopettelee videoit. Pistäkää ihmeessä tykkäys, jos kontentti kiinnostaa ja tilatkaa meitsi kanava, jos ootte uusia ja haluatte tukea mua, mutta eipä tämän kummempaa, se olisi moro.